No, Maria. Mitä tiedät meistä? Jep. Eli? Jep. No, onko sellainen... Jep. Onko sellainen maailma? Eli jep-maailma. Jep. Jep. No, onko siellä noita jeppejä paljon? Jep. Niin. Onko siellä noita karkkikauppoja, mitä voi vähän valitella? Jep. Jep. No, onko siellä yhtään Pallivahan asukkaita? Jep. Jep. No, perhana se turpa kiinni. Nyt, jep. Tunnesko Marja Tyrnön? Jep. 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 No, mä turpaas! Jep. Nyt mä sain turpaas! Ei, Arvo! Vanha mummo! Ja niin kuulustelimme, mikä sun nimes olikaan? Jep. Jep, nimistä mummoa. Se on moikka!